partio on saanut ilmoituksen näpistyksestä huoltoasemalla. Nämä on aikaisemmin jo meidän alueella tänään ollut. Kilvet oli otettu autosta pois. Saivat silloin ajoaikaa tunne. Siitä on nyt sitten jo. Nyt 12, 4 tuntia sitten. Lähdettiin sinne kohteeseen ja seurue löytyi sitten erään toisen liikehuoneiston parkkipaikalla. Muuten loppu bensa tähän. Onko niin? On. Sä voit kokeilla vaikka. Sulla ilman kilpiä tuossa niin, no siinä lukee, että mulla on otettu kilvet pois. Joo. Tää on 8. kerta, kun mä olen poliisin kanssa tänään tekemisissä. Mitä te olette käynyt Shellillä? Käytiin pissalla. Joo. Mulla ei ollut rahaa tilillä, mutta ne on sen verran tuttuja noi työntekijät, että mä annoin niille mun nimet henkilöisyydessä, jos mä tulen huomenna, kun viimeistään ensi kello 1 hoitamaan sen. Nyt on vaan semmoinen tilanne, että se versio, mitä sieltä Shellilta kerrottiin meille, ne oli ihan täysin toinen. Hei, tehdään silleen, että laittakaa ne tavarat autoon, että lukkoon mennään tuohon selvittää, että on tapahtunut. Miten kauan sä oot ollut töissä täällä? No, se ei nyt välttämättä. Joo, no se ei välttämättä. Sä oot varmaan saanut kyrpää, kun sä oot noin töissä. Moi, mitä kaikkea? Täällä oli jo toiset poliisit, me annettiin. Joo. Tää sama lista, mutta sitten ne on ottanut tän. Selvä. Ja juonut vähän ja jättänyt sen tähän. Selvä. Huoltoasemalla niin selvisi, että jostain he oli maksanut, mutta sain sitten listan, mitä he on niinku vienyt ja ei ole maksanut. Selvä. Joo, meillä on ne mukana, niin me jatketaan niiden kanssa. Joo. Henkilökunnan kautta selvisi, että naisten kanssa ei oltu tehty minkäännäköistä sopimusta näistä myöhemmistä maksuista. Ja nämä naiset oli itsekin tietoisia siitä, että tästä ensimmäisestä käynnistä oli tehty rikosilmoitus. Siinä vaiheessa niin he oli jo aiheuttanut niin monta tehtävää poliisille illan aikana, että päätettiin, että otetaan mukaan poliisi vankilaan rikokselta ja häiriöltä suojaamiseksi. Näin. Nyt me jatketaan matkaa. Joo. Semmoinen seurue. Joo. Kovia ne ainakin puumaan. Joo. Niin riittää energiaa enemmän kuin mulla.